共同。バイバイ。行きたいか。行きなさい。はーい。何これ行くのか。ねえ、おったごらや。おきいれたのたまるくていまに。はい。メロン、コロメ。Eli mun kakkos. Eli käsi vojella. Vaikeusaste. Normaali. Mä pistin suhteen ruokin. Joo. Neljännä. Vai no, pistää randomaa. Eli täällä. Joo. Oho. Missä tänne tämä tapahtuu? Mutta siellä. ちょっと片付けようぜ。
I think you need to. Thank you.
täynnä tässä loppissa aina. Niin. Halloweenkin on meni. Omiakaan, että saan 1,000 ja 100 000. Mitähän me meillä on aikaa puoli tunti. Au. Ai. Aha. Vääriä nappuja.
Hän kuoli. Joku helti oli liian vähän. Joskus tämän vaiheessa. Niin. Kyllä, kun on sen kielipuolella.